Moi! Nyt on jäänyt haaviin virallisia Ninnedo-tuotteita ja ajattelin, että käydään läpi setti, minkälaisia tavaroita. Eli hieno kylmä ja kuuman juoman marjo sienen juonpullo, eli termostyyppinen juttu. Laadukkaan aloinen, hienon näköinen ja siitä vaan juomaan. Sitten Super Mario säästölipas. Tän näköistä settiä, vähän heijastaa, fleksii, muovii. Sieltä kolikkoa tai seteliä, jos löytyy. Helppo tyhjentää, jos kerkee täyttää. Voi sen laittaa jotain muutakin tietenkin sisään. Sellainen hieno säästölipas. Sitten kolmas. Mario Kartti. Sisältä löytyy hienosti kuvioitu Mario Kart-lasi. Ei konepesu eikä mikroaaltouuni, joten käsin kun tiskaa, niin hyvin menee. Tai sitten ei käytä ollenkaan, laittaa vaan hyllyyn. Oikein tyylikäs. Värikäs lasi. Viimeisenä Super Mario peleistä ja ekasta pelistä varsinkin tuttu kummitus. Blue Light -pöövalo. Tän näköinen. Paristot ei tule mukana, mutta ennakkoon 3 AA:n akut heitin tuon sisään, eli ruuvilla auki tuosta ja pari kappaletta. Eli kyseessä valo. Voi olla vaikka iltavalo tai vaan ihan niin kuin fiilistely. Kuuluu ääni. Voidaan laittaa valoja pois ja katsotaan, miten toi näkyy tässä sitten. Me laitettiin vähän valoja pois. Katsotaan, miten eli valo silleen värähdellen syttyy ja kuvasta poiketen ainakin minulle näkyy se vähän keltaisella lämpötilalla tossa, mutta tässä live-tilanteessa on ihan valkoinen. Aivan valkoinen valo siis kyseessä. Tällaisia muutamia hienoja virallisia Nintendo-tuotteita, joita voi suomalaisista kaupoista löytää. Ei siinä mitään. Tällaista avattiin tällä kertaa. Laitetaan video ridetupeen. Tigridetokkii. Ensi kerralla taas, ei tiedä mitä avataan. Jotain taas avataan. Niin kuin aina luvataan avaa, niin avataan. Kiitoksia tästä. Palaamme ensi kertaa. Moi!